No niin, hyvää päivää sinne Jokubergiin ja nyt myös mahtavat kolmannes päivä jo vuosi 2003, jos vieläkään. Joo, tupakoiminen loppu, kun vuosi vaihtui minuukkia yli, kun vuosi vaihtui. Elikkä minuukki oli edetty tätä vuotta, kun tupakoiminen loppui. Se on ensimmäinen päivä. Sellaista tähän väliin. Sitten kuka näkyy, varka on hävinnyt. Aika pieni juttu ja hiukset lähti. Uusi vuosi aloitin ihan uudelle pöydälle. Puhkaat pöydälle voisi näin sanoa. Ja niin poispäin. Niin, huomenna. Ei huomenna. Yli huomenna. Tänään kyllä. Kolmas päivä, ei viides päivä. Olen tarkoitus mennä messilään laskettelemaan. Käykö vaan sanoa, että käykö laittaa vähän lisää rahaa vielä kilille. Käykö vaan laskea paljon se maksaa. Se 6 tunnin vai 80 monen kunnin se kolikaa. Plus siksi se hissilippu. Eikö se vie oman aikansa ja oman summansa. En ole varmaan kuin viime vuodet tallessa. Mut joo. Kuten sanokko? Mä alkan puhkaa pöytäkä. Kaikki on puhutaska. Niin poispäin. Mä alkan nyt Facebookin hetkeksi kiinni. Siinä on sähköposti. Ja mä saan Steamiskä isoveljekä tämmösen Needs for Speed Hot Pursuit pelin. Tossa näkyy. Hot Pursuit. Ja ennen kuin kärkännäskään, jos käy kumaskeelle. Siinä näkyy kaikki pelit, mitkä mä tällä hetkellä pelaan. Eurotrucki, Bobsleigh, SimCity. Mut joo. Pelätkö 37 minuuttia, eli aika vähän loppujen lopuksi. Ei mulla oikeastaan se ole mikään muuta kuin ehkä. Ehkä. Vuosi on alkanut hyvin. Köikä on liittynyt ihan tarpeeksi kanssa jälleen kerran töissäkin. Saanut juoska kyllä paikasta A paikkaan B ja sieltä C paikkaan. Ja niin poispäin. Okei, kai mikään muuta kuin ehkä. Jatkakaa rauhallisesti tätä vuotta. Messillä kutsuu lauantaina. Elikkä mä olen kylös Lahteen Naskalaan huomenna. Perjantaina 4. päivä. Ja en tiedä onko tulos minkälaista videomateriaalia. Niin poispäin. No mut en mä nyt jaksa jauhtelemaan enempää paskaa. Koska ei ole mitään asiaa kaikille jauhtelemaan. Jokenka, hei hei!